No niin, eli mä oon tässä maistamassa mun vanhaa vihollisruokaa, eli ruusukaalia. Katja on tehnyt tästä tämmösen vuohenjuusto-pinaatti-herkun, ja mä nyt katon ja maistan, että onks tää, meneekö läpi vai eikö. Annos näyttää tällaiselta. Eli Annos näyttää hyvältä. Siellä on uuniin laitettu ruusukaalit, ensin vähän höyrytetty, sitten niihin tehty semmoinen pinaatti, valkokastike, joka on laitettu niiden ruusukaalien päälle ja sitten pikkusen vuohenjuustoa päälle ja sen jälkeen uuniin. Ja nyt katsotaan, zoomataan ilmettä. No? Sanotaan näin, että on tää niinku ehkä ruusukaalia parhaimmassa muodossa, mitä mä oon ikinä saanut. Mutta ei oo ihan vielä sydän sulanut ihan tolle. Toi kitkerä maku vieläkin vähän niinku kummittelee siellä jossain, mutta mä syön tätä nyt vähän sen lisää, niin katsotaan. Ota nyt vielä toinen lusikallinen, ota reilusti sitä. Noin, sit vuohenjuustoa, joo kyllä. Noniin. Katsotaan oikein. Siis ruusukaalissa on ilmeisesti kaaleista voimakkain maku, että se voisi tietysti niinku vaikuttaa vähän siihen elämykseen, mutta ja sitten se sopii just tollasten aika vahvojen niinku muiden makujen kanssa, että ruusukaalia ei pitäisi laittaa yksinään jonkun hyvin kevyen niinku ruoan tai ruokalajin lisäkkeeksi, koska se vie helposti siltä huomioon. Se on muuten totta. Mut nyt tän vuohenjuuston palasenkaan, niin nyt oli aika hyvä. Että nyt mä alan niinku ehkä vähän lämpeämään tälle. Lähteekö nyt peukku ylös jo? Peukku lähtee semmoseen vaakatasoon. Okei.